Unul din record, am cross! I don't like your toy, Cypher. Don't spy on me. Need a drop. Oh god, I got the spike. Ai te ostitte aseita. No mulla ei oo varaa ostaa sitten. Olisit sanonut aikaisemmin, mä olisin voinut ottaa maanopetus. Ne on, tulee taas pussaa täältä. One enemy remaining. Vandal. Voi vittu Vandal. Okei, mä lähden. Se on tuo aalla. Eiku B-tä siis, niin mennään alle. Joo, kato Spector, mulla on se Z-nimi tuu. Miks meillä on aina näit vittu venäläisiä? En mä tiedä. This way. Go, go, go. Se tulee täällä, se tulee täällä. Last player standing. Vittu. Camera taken out. Vähän aikaa. Mitä vittua? Ali aika nopea. Jep, se ampui mutkia vitu nopea. One of my cameras is broken. Oh, wait. Okay. It's fine. Mä ois pitää, mä en tiedä miksi lähet etsiin sen, ois vaan jääty kattoo tota. Mä siis vähän lähtenyt etsiin, mä rutin mennä sellaiseen spottiin, mistä mun mielestä vaan niinku... Meillä oli liian hitaasti, meillä oli hirveässä aikaa, sit jäädä vaan samaa paikkaa kuin minä. Tai niinku sinne suuntaan. Koska takapäin on safe. Aika vaarallista lähteä Spectre kurkkiin tuota kulmaa. Nyt teleporttas. Joo, ei kannata jäädä, sut nähtiin. Se ei ole mitään. Jäänyt siihen. No sä lähit eteenpäin. Niin lähin. Niin, ne tietää mistä sä olit. Totta kai ne tietää mistä sä oot, jos se yks selviää elossa pois. En suosittele. No hyvä Sky. Silloin sit myös, no joo. One enemy remaining. Where is everyone hiding? Missä se on? Ah, se on A. Eikö se on B? Se on B. Tripwire destroyed. Joo, onks mun tripwire? Cage triggered. 10 seconds left. Spike planted. God, my camera is destroyed. Oh. I hate visiting underground doctors. Well, Wanda. Miksi se käytti sen toi hiili? Se maksaa sikaa. Mä en tiedä mitä toi toimii. Niinku mun mielestä tuolla se on... Eikö se oo sellainen, että se... No, mä täällä. Se... Keko sano silloin, että se maksaa ihan sikaa. Okei, okay, ehkä se maksaa. I don't know. Valor puu. Mulla ei
Olisiko Valor Poop ostaa jotain? Valor Poop on 0 tappoa. Se on kyllä lumpillakin. Mullakin on 1. Mulla on eniten. Mitä vittua? Missä vittussa toi Molodi oli? Okei, näkyykö siellä ketään? Ei, tyhjä. Sä näet kans, mitä me nään kameraan. Saake on jossain tää. Joo, vittu. Osalla tulee toi. Supply destroyed. Olisiko toi hiilaa? Mennään tai toiseen pojaan. Mä oon kuollut. Voi vittu! Spike down B. Cage trigger. I have retrieved the spike. Ai mä oon yksin nyt. Seconds left. Planted the spike. Hei, mä ammuin ohi. Mun olisi pitänyt mennä pois. Miksi mä menin takas? Good breaths, everyone. Your hearts are pounding. Meillä oli 3v1 tilanne, sitten lähdettiin haastaa sitä. Joo. Mulla on rahaa ostaa tuolla. Mulla ei rahaa ostaa itselleensä sitten. Tai joo, tosta, koska me ostettiin. Ostaako Spectre? No, mä, sit mulla on vaan light shieldit. Joo, sit se ei haittaa. Koska toikin osti, mäkin ostan. Jollain aareista joku. Why destroyed? One enemy remaining. Someone's in defender spawn. Saki on kanssa. Spike down, defender spawn. Miten vitussa se kuoli tonne? En mä tiedä. Where is everyone hiding? Katsotaan missä se on. Mä näin se. Siellä mitä? Valarpuu vielä lumpilla vieläkin nolla tappaa molemmille. Tää on 5 round. Oh my god, sille ei vieläkään ultii, kun se tappanut ketään. Se ei myöskään assistanut ketään. Mitähän se tekee? En mä tiedä, se haastaa mut koko ajan siellä pitkältä. Phantomilla, kun mullakin on Phantom. En mä tiedä. Sit se kuolee. Mut se kuolee. Ai vittu, se tuli nopee. Vittu! Okay, mikä vittu ultaus paska? Okay, what the fuck? Mitä siinä oli 2 ultia? Okay, we know the drill. Stick to your roles and we'll crush it. No, me saan silti kyllä ostettua. Okay.
Joo. Onks katto tuonne vasemmalla, kun mä laitan siellä jotain trapvaari? Ei se ehkä viinyksi, ne on vajo. Vasemmalla, kun tässä kun mennään tähän elbowhin, niin vasemmalla. Joo. Et se liittyy sen neon taas pussaa. Joo. Mä pitää laittaa se vaari tähän nyt. No. Nyt sä voit tehdä, mitä sä haluat. Ei, se ampui mut Vandalilla, kun mulla oli vaan paska Phantom. Oi vittu, just kun mä katoin karttaa, niin sit se tulee. Nää johtaa nyt. Johtaa. Molodi johtaa, Molodoi johtaa vitusti. Mä oon hävinnyt Sagelle 1v1 clutch-tilanteessa ja mä oon hävinnyt 1v1 clutch-tilanteessa myös Isovalle. Mä oon hävinnyt kaikki clutch-tilanteessa. Pelataanko sitä taas nyt? Ostetaanko mitään? Saa ostettua mitään. Mäkään. Sitten ostaa vaan... Sit mä vaan ostaa shorti. Sitä vaan siirti. Ai niinku täysiä, niin holy shit, sulla on paljon rahaa. Tuleeks meidän perseestä joku? No Sake oli midis. Spike down A. I think they found you. Foolish. Ai vittu. That was the point. That they find me, so I will die, but I will inflict damage. Mulla on 3-5 häviä. Joo. Quick feet, quick trigger. Nyt meillä ei meekään enää niin hyvin. You want to play? Let's play. Mä oon väärässä paikassa. Siellä on ultisia chamberia, mutta chamber on niin paska, en mä tiedä osuuko se mihinkään. Osuu näköjään. Oh, spike carrier is killed. Spike down B. You will not kill my ally. Kaks tuo. I got the spike. Seek some outs. Miks me mennään tänne? Siellä oli kaks. Voi vittu. Spike down B. Hyvä teetä. Come on! Sain. Sain. Jee! Se oli aika tiukka. Se oli aika tiukka. Oho, vittu heiti mua maaseen menee vahinkin. Mulla on vieläkin vaan laitsia, no maasta upgrades. This is a nice spot. Let's fly. Reloading. The hunt begins. How do I avoid the... Ne vallastan.
Sä voit ampua sen läpi, mutta sitä sä oot suojassa. Se oli se neon. Älä enää ammu, se neonjakin meet. Se neon hyppäs sit. Täällä on Vandal, jos haluut. Mulla on Phantomi. Ok, varmaan te etitte mut yksin tänne. Miksi sä jäät sinne? Nää on vitusti tyyppejä siellä. Ne on, ne Sagekin on vielä siellä. Miten mä en osunut tuohon? Mä leikkasin sitä. Se ei ottanut mua oppia. Se ei tykkää pelaa siellä. 30 seconds left. Joo, tää on clear, tää on clear. Täällä puolella on asiin kohtaa. Sä katsot tänne päin. Juokset vaan, ai varo. Ai, sun tähtävä on ihan pylsy. No, kun se chamber oli siellä toisella puolella, niin mä voin mennä sinne käykään. Joo, et niin. Se olisi mennä takaisin, mutta sit sä et nähnyt sitä. Näkyy vaan pää. Mun mielestä se oli Sagen pää, mutta ok. Niin oli siis tossa. Se niinku näkyy aika pitkään. Puolitoista sekuntia. Just let them try to catch me. Nyt mulla ei enää varaa ja niillä on varmaan mun oppi, koska siinä tuli Double Doorsista. Mutta aika ostaa taas shorti. No. Ei vittu, onks Neoni luulti? Ei, sit puuttuu yks. Onks ton mun kautta vasemmalle? Katso sinne vasemmalle. Että se neon pussaa sieltä. Okei. Okay. No, niin mä voin tehdä kämppiä tonne elbowiin. Katot sinne vasemmalle. Joku ei tullu, onko? Sit voit taas tehdä mitä haluat. Oppi jollain. Saa gel vissiin. Nyt saa se tapettua. No. Käy hakea aseen siltä toiselta tytöltä. Page triggered. Saanko se neon tapo? Tai sillä ulti, voi vittu. Miten se neon sai ulti? Oi mitä vittu, ok. Reina on tulleena. Where is everyone hiding? Here. Sage on nestis. Oi vittu. Sä ehkä säästit tän aseen. Mitä? Sä ehkä säästit tän aseen. Joo. Ois se sun vei sekuntia vielä kauin, mä oon saanut rapettua Reina. Mennään alle. Ok. Mä miinutan tän. Ok, no ne haluu näköjään mennä B:lle. Mä en tiedä miksi, ne on kukaan B ja nyt sillä on ulti. Jep, nyt me mennään tänne. Mä menen tänne. Ei ultan. What the fuck? Meidän Valor Pup varmaan kuolee. Oi vittu. Jep. Missä se on? The hunt begins. Ai saatana, se osuu muhun kovaa.
No mitä vittua? Saakin on tän takan. Mitä vittu tapahtuu? Se oppas tuot sen takaa. Ja sit sille ei kiinnosta vaan lähti juokseen. Switching sides. Vaarallista. Yes, this should do. This goes here. That goes there. Kuka ei kato longia tai hallia? Mä en oo katto hallia. Tähän alkoi hyvin. Kyllä. Spike down A. Found you. No more charges left. Spike planted. Last player standing. Ai vittu. Oh. Mä asuin paskasti. Oikein. Siellä saa itsellä joku. Aikana. Se jahtaa sua. Vittu! Mut kun sä et lataa ikinä. Sä et jää siihen paikoilleen. Heti kun sä tapoit sen Sagen, niin sä oot siellä. Ouu, mä sain tapoin. Sä et niinku paikoilleen tekemät mitään. Joo. Ja ettei sä ajat vaikka liiku tai lataa tai molemmat parhaimmassa tapauksessa. Kyllä tehdään hirveen pitkällä aikaa alkaa. Et niin, mut sä jäät silti siihen sun joka tapon jälkeen. No tupla Marshall Nestis. Nakuja tu stal down, bli. Bee? Joo. Okei. Okay. Olis saanut vähän aikaisemmin kuulet ääniä. Taitin mitään siellä yksi. Ne toi ei mukaan ollut päähän. Oho, Valor puupapu päähän. Oho. Siellä oli joku. Vois varmistaa vaan, et ne ei selvii täältä jollos. No, ne vaan yhdellä kudilla ampuu varmaan kaksi sitten. Try the same old tricks. No ei oo mitään. Ja sit mä varmaan ostan vaan shardin. Aa, te ostatte kaikki. No voi vittu. Oh, this is a nice spot. This goes here. Remaining. It's over.
Mikä näistä oli? Mikä? Show me where to go. Mä halusin sen vandali, mutta sit sä otit sen vandali. Sit mä luulen, että siinä oli toinen vanda, mutta toki spektre. Voitko sä ottaa ton, ostaa ton, niin mä saan ostettu paremmin sijali. Minkä ostaa? Ton. Ei toi enää halunnut sitä. Kiinnitä yhtään huomioon, mitä tapahtuu. Toi halus aseen. Yes, this should do. That goes there. Tää nyt tulee. You will not kill my ally. Spike planted. Vittu, se ampui, ei kuulukka just huonoa aikaa. Vittu, se vaan juoksi edes takaisin ja löi ampumaan muka päähän. Ai niin, saanut se Sagen tapettua. One enemy remaining. Sticky, full sticky. Miksei se stikannu vaan sitä? Nyt se ei enää. Kyllä se ehtii. Mut se olis voinu vaan vetää se ja sit vaan ottaa se. Ei ois. Vitu rasittavaa. Mulla ei oo mitään. Mä en tulla sinne B:lle snaippaa. Mä menen tänne. A:lle vai? Joo. 60. Jos vaan voin tehdä se full stickin siihen. You want to play? Let's play. No midi tyhjä. Onks sä ketään? Ei kuulu ainakaan ääni. Sit se on no joo, täällä on joku. Siellä on ulti. Haalla. Jep. Se on se hallissa. Eikö sä kato minimäppi silloin, kun ettei mitään? Sillä on oppi. Aanko? Silloin kun sulle ja säät on niinku taistelut, niin katsoi katsoa sinne kill feedin, miten ihmiset kuolee ja missä ihmiset kuolee sinne minimäppiin. No, kuolin sille jo hallissa. Mä tapoin Neonin halliin, se droppasi spikein. Ostetaanko me? Lähtee se ostetaan, kun tuolla oppi. Tuolla oppi. Oh, this is a nice spot. Yes, this should do. Here we go. Okay, never mind. Aloin ainakin chamberia ne on. Se on varmaan kaikki. Spike planted. Match point. Remember, wipe the prints from your guns. Reloading. It's just good crime scene etiquette. Go, go, go. Tu mul puuttuu 50. Sitä full utin. Utilitin. Go for it. This goes here. I'm out of here. Eikö sä ultanutkaan äsken? Yes, ultasin. This is a nice spot. Joo. Reina on tää. Joo, siinä oli joku toinenkin.
why this took me. Aha. Sain kaksi. Sen tuli silmään, että ammuin. Mä en tiedä, miksi se osuiko se vai... Kun ne joutui pushaa sen mun smokein läpi. No, no mä ammuin sen smokein, mutta sit mä vaan kuolin. Miksi sä ammut sen smokein? Hoi! I'm pissed! Mä näetkö sä niitä? Ah, okei. Okay. No, sitten. Voisi vaan mennä suojaa. No, ehkä se oli ihan hyvä. Ne ei kattonut sen takia tän toisen puolen. My god. Attackers win. Nyt mä menen pissalle, tai mä pissaan housuun. Mä tuun kohta kas. Mennäänkö me Stardew vaan? Mennään vaan. Mä antan se vielä aukea sen peli ennen kuin me... Kestää kuitenkin ikuisuus. Kestääkö? No en mä tiedä, musta tuntuu, että kaikki pelit tämän Xboxin kautta kestää ikuisuuden. Okei, nyt mä menen, mä tuun kohta.